Meillä oli syntynyt meidän ensimmäinen lapsi ja me tarvittiin lisää tilaa. Ja siinä lähellä oli tämmöinen asuntomessukohde, rivitalo, kolmio, myynnissä ja me mentiin sitä katsomaan ja ihastuttiin siihen asuntoon. Me oltiin asuttu siinä vasta vähän aikaa ja oli uusi vuosi tulossa. Meidän naapurit kutsu meidät ja muutkin taloyhtiön asukkaat heille viettämään uutta vuotta. Siinä oli naapurissa heti samanikäinen poika. Me oltiin paljon sitten yhdessä siinä hiekkalaatikolla ja siinä lähiseudulla puistossa.